Miltä tuntuu palata monen vuoden jälkeen raskaan musiikin pariin? No enhän mä oikeastaan koskaan lähtenytkään. Että toki siitä on 7 vuotta edellisestä metallialbumistani, mutta kyllähän mä keikoilla on koko ajan käynyt ja Best of-albuminkin julkaisin ja senkin myötä ja kuitenkin raskaammasta musiikista puhutaan, mutta nyt on ehkä raskain albumi koko urallani on tämä uutuskainen, tämä Frison Noir. Et onhan se sellainen asia, joka antaa mulle voimaa. Oikeasti raskaampi musiikki ja heavy musiikki tänä päivänä, niin se on vaan sellainen tarve oikeasti ja hyvän mielen asia omassa elämässäni, niin se on makea juttu. Ihana päästä toteuttamaan itseäni. Mitä koet oppineesi itsestäsi pitkän muusikon uran aikana? Voi, että kyllähän tämä yhtä opintoa on koko ura, ja siis koko tämä elämähän on yhtä sellaista, että jatkuvasti tulee joku, joka osaa asian paremmin, joka on tosi siistiä, koska siis mä rakastan oppia uutta ja musiikilla on niin paljon aina annettavaa, mutta kyllä mä niinku olen itsestäni näiden viimeisien vuosien aikana ehkä huomannut sen, että mulla on vapaus tehdä, mulla on tosi iso vapaus tehdä musiikkia itse ja mä oon löytänyt sellaisen rauhan siihen musiikin tekemiseen, että mä en enää sillä mulla on ei ole enää sellaisia ajatuksia, että mä kyttäisin sitä omaa tekemistäni, että mä oon vapaa. Kun mä sävellen ja sanotan, niin siinä ei ole enää sellaista, vaikka se nyt aina on kärsimystä tietyllä tavalla, mutta sitähän se pitää olla, muutenhan ei mitään uutta syntyskään. En usko, että jos se olisi vaan niin helppoa synnyttää, että se olisi semmoinen pintasivellys tällainen, niin eihän se silloin ehkä tuntuisi niin syvällä. Niin kyllä musta mun soolouran alku oli tosi hankala ja mä etin siinä omaa identiteettiä, niin kyllä mä nyt näiden sen yli 20 vuoden ajan, niin kyllä aikana olen sen oman identiteettini löytänyt ja kaikki kivet potkinut, mutta siinä on ollut paljon opittavaa.